vielä pukkia vai? Ai jaa! Meidän Jukkahan tulee tosi mielellään pukiksi. Joo! Kato, eihän, kun meillä ei ole jouluaattona mitään ihmeellisiä aikatauluja, niin se menisi tosi kivasti. Eli 18.30 aattona. 10 on ihan hyvä. Niin, pieni vaivanpalkka. Nimenomaan. Palataan asiaan. Noniin, jes, joo, moi, moi. Jukka, kuulitko? Susta tulee joulupukki. Kenelle? No Korhosille tietysti. Kun niillä ei ollut vielä joulupukkia, niin mä sitten lupasin, että sä meet sinne sitten jouluaattona 18.30. 10 lupas sitten palkkioksi. Mä sanoin, että se on ihan ok. Jukka, sun täytyy sitten oikeasti harjoitella se rooli kunnolla. Kysy vaikka siltä Google Geminiltä vinkkejä. Parhaat vinkit joulupukin rooliin. Panosta pukeutumiseen. Asu on tärkeä osa roolia. Muista myös ystävällinen hymy. Eläydy rooliin etukäteen arkielämässä, jotta olet jouluaattona uskottava. Minkä ihmeen takia se hakee mua reeneistä joulupukkina? Ton näköisen. No kuule ihan sen takia, että äitis meni lupaa, mutta kuule Korhosille jouluaattona joulupukiksi 10, niin tässä yritän nyt harjoitella sitten hemmet. Ei hitto. Siis mut se lupas joulupukin apulaiseksi sinne.